ajatuksia toinen toista synkempiä, enkä pysty oikein muuta kuva rypenis. No niin, moro vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Lightnilla Kingi ja tervetuloa uuteen videopariin. Tämä video aiheena on, että pleikkarirutiini alkakoon. Joo, mä tein tänään sellaisen päätöksen, että tästä päivästä lähtien minä pelaan joka päivä pleikkarilla ja ehkä väli Xboxillakin, mutta pleikkari useasti. Ja sitten joka päivä pelistriimi ja sitten mä kuvailen pelivideoita joka päiväksi. Tarinapelejä, multiplayerin pelejä ja kaikkea mitä kivaa mulle nykäni. Joo, eli siis pleikkarirutiini alkakoon tänään. Ja tänään pelistriimiä kello 17.00 on pelistriimi. Ja. Tänään on itse asiassa 2 pelistriimiä. Ja. Joo. Eli siis pleikkarirutiini alkakoo. Pelataan nyt tosi aktiivisesti. Näin on. Joo. Ai niin, toi tabletti voisi laittaa varmaan ehkä lataukseen. Ja mä unohdin sitten mun ohjaimenkin kotiin. Piti ottaa ohjaimen mukaan, mutta se jäi nyt. Joo. Mut joo, se on sitten moro. Tilaa kanavaa.